illallista ennen hiihtosuoritusta. Ollaan meillä. Käydään katsoa, miten se maisteri tää selviytyy ennen. Ois hiihtoaika puolen tunnin päästä. Häh? Ois hiihtoaika puolen tunnin päästä. Mikä hiihtoaika? No, sä sanoit, että sä oot kova hiihtämään, niin eiks me tänään lähdetä kokeilemaan, koska eilenkin oli puho sen verran. Heillä oli markkinointipäivä. Niin, mut kato, kun yleensä se on yhdet puheet täällä Lahden suunnan. Hiihtämään? Joo. En syönyt mitään. No, otetaan äkkiä. Me just kattelin, että meillä on ruoka tossa valmistossa tarkensa. No, nyt sieltä se on. Tarkensi justiinsa, niin tuolla on kuule Customskiin Esa hoitaa sulle semmoset kapulat jalkaa, että lähtee rapulat pois. Kauan se on viime kerrasta aika? Mä en oo hiihtänyt 30 vuotta. Mä heitin ne sukset mettään sinne. No mut sulla on ihan huippuopasta sinne. Niinkö tämmönen coachi oikein? Mä en oo syönyt tänään mitään. Ei, kohta syödään ja sit mennään. Pistetään kunnon kapulat jalkaa ja lähdetään nauttii krapulapäivästä. Ootko tosissa? Joo. Päijät-Hämeen kauniiseen luontoon. On se sattu. Salpaus siellä. Kyllä. Ei muuta kuin hoida hommani, niin lähet. Onks tää sitä urheilijaa? On, siis tää on nyt, kato, kun lähtee vetää. Makkaraperunat. Joo, on täällä kalapuikkoikin. Kato, no, ei siinä. Muija kun tekee, niin on kurme. Aha. Näilläkö hiihdetä? Miten pitkä lenkki meidän pitää hiihtää? No mä ajattelin, että me vetäis tänään semmonen joku kevyt kymppi. Ihan siis kevyä sykkeellä. Pysytään siinä jossain 170 alueella. Okay. Se on ihan turvallinen tuolla rapulassa. Joo. En mä tuo enää ikinä ole sille mitään juhlimaa. Kiitti. Toivottavasti näet tuu saman tien ilossa. Jokainen ennen tähän aikaan. Siis hiihtoarusteet laitatko päälle. Laitatko ihan hiihtokamat päälle? Kyllä, just sanoin, että kun mä näen naisen oikein hiihtovarusteet päälle, se on yksi seksikkäin asia tässä maailmassa. Mut siis mä en ole nainen, mut mäkin voin olla seksikäs. Mä oon nyt mennä sitten. Noniin. Joo, hiihtohanskat ja on tota noin niin huivi ja pipo on niin. Eikö nyt on välineet? Hiihtokalsareita. No, mulla on kalsarit kyllä, kiitos vaan. Nyt on niinku Juha Miadon sanoin, niin havuja perkele. Niin, ne ois käynyt, siis mulla on kunnon hiihtovermeet. No, mennään nyt näillä. Sit niillä. Kiitos vaan. No niin, hiihtäjä Juha Miato. Ootas. Mitä vedät sä urheilun juomaan, hevohessit siellä? Lahtihan on tunnettu hiihtomaa, että... Että täällä on sitten palkkariksi pizzaa. Jos mä selviin hengissä. Joo. Kummalla lähdetään? Mennään tonne. Tai siis, voidaan mennä suunnankin. No niin, Pesonen. Miltäs elämä maittaa? Puhallettiin ja nollat oli taulussa. Ja nyt ollaan maajoukkue pipon päässä. Finland lukee siinä. Näitä muuten on verkkokaupassa myynnissä finriff.comin. Käykää tilaamassa, jos haluatte itsellenne. Tai joululahjaksi. Varmaan meni jo joulu, jos me laitetaan tätä joskus toukokuussa tämän videon pihalle. Mutta ostakaa ensi jouluksi. Niin, siis jos niitä on mukana. Ei ole mukana, kun jos niitä on vielä jäljellä. Mä lähdetään Pesosen kanssa siis kokeilemaan, että pystyykö tuolla pipolla hiihtämään. Mä en musta tuntuu, että tässä pipossa on mitään vikaa, mutta... No, mutta... Kantajalla saattaa olla vähän erinen ajatus tähän hiihtämiseen. Kaikkeen mäkin lähden mukaan. Joo, Pesonen sanoi, että se on viimeksi 10 vuotta sitten 30 vuotta. SM-kisoissa vetänyt. 30 vuotta. SM-kisoissa. No se oli vähän eri aika. Joo. Just niin. Siis hiihtohan on erittäin hyvä harrastus nuorille ja vanhoille. Ja laduilla näkyy kauniita naisia ja komeita miehiä ja sinne kannattaa lähteä niinkö avartaa maailmaa. Mä oon kuullut näin, että kun autokilpailusta ei saa oikein hirveästi mitään palkintoja, niin hiihdossa on kuulemma kovat palkintorahat. On. Siis jos mä voittaisin uuden auton sieltä. On. Siis siellähän on ihan oikeesti, pääsee niinku rahanmakuun isoassa. Siis toivotaan oikeesti, että se et sinne ei kuole sinne matkalle. Koska mä en ole edelleenkään saanut kuin 4 ranskalaista ja 2 semmoista pientä nakinpalasta. No, mutta kyllähän nyt on kokoinen mies niillä pärjää. No,
ei kyllä pärjää. Ei edes tän kokonen. Tiedätkö sä, että tän kokoisetkin ihmiset syö ihan normaali annoksi? Okei. Joo. Ei se mene se. No mutta tässä oppii itekin koko ajan kaikkea uutta. Joo. Jos mä opetan sulle tänään jotain uusia juttuja, niin... Mä opetan sua syömistä. Joo. No sä oot kyllä... Pienen miehen elämää. Joo, sä oot kyllä oppinut ton syömisen ilman meikäläisikin oppia. On. Äiti on opettanut. Äiti on pienenä se valittiin, ettei syönyt, niin mä oon isompana nyt laittanut takas. Vähän joka jutussa. Paljon sä oot hiihdellyt? No, nythän me ollaan menossa siis tonne Lahden Ensilumen ladulle, joka on ihan Suomen mittakaavassa niin isosti arvostettu ja kaikilla kauneilla kehusanoilla kehuttukin oikeesti, että on, täällä on hyvät ladut ja latuverkosto ja kisat ja systeemit muut järjestetään aina tunnetustikin Lahdessa, mutta toi... Aikamoista jaarittelua. On, mutta Ensilumen latu on siis, se on semmonen paikka, missä on kaikki hullut vetämässä täysiä. Okei. Joo, siis siellä ei niinku ole ehkä ne ihan aloittelija perusanat, vaikka se on kaikki on tervetullut. Mulla ei ole monoja sitten. Joo. Mä uskon, että customin pojat kyllä hoitaa sulle kaikki. Ei mulla ole kyllä suksiakaan. Niin, ei sulla ole mitään, mutta Esa ja pojat auttaa sulle. Mutta mulla on hiihtolapaset. Näillä pitäisi onnistua. Ota vasenkaista. Aha, vasen. Siis kumpi vasen? Vasen. Niin se on tää. Joo, se vasen just. Kumpi vasen? Ja jo lapaset. Näillä hiihdetään ja ei siitä sen enempää, mutta... Mut joo, se ei siis kesken, eli se Ensilumen latu on niinkö säilytystä lumesta tehty latu, koska eihän tänne vielä tällä lumimäärällä sais latuja. Täällä on isot latuverkostot, mutta ne ihan luonnonlumiladut ja muut ei tietenkään ole auki vielä. Nyt me eletään joulukuun alkua vasta tänä vuonna lumia, noin vähän mitä puissakin näkyy. Mutta meillä on siellä yksi kierros on noin 3,6 kilometriä, mikä on, ja tarkoitus olisi Nikonkaan vetää nyt vähintään 2. Tää? Mutta ehkä 3. Siis yli kilometri vai? No se on pikkasen yli siitä, mutta et sä et huomaa sitä, kun se on niin mukavaa touhu. Okei, mä oon vähän skeptinen tähän. Taas tuli tämmönen sivistys sano, tiesit mitä se tarkoittaa. Tämän mä tiesin, joo. Mä oon siis vähän huono näissä sivistysjutuissa, niitä äiti ei oo koskaan mulle opettanut. Terveisiä äitille. Kato tätä Findriftin YouTubesta. Anssi! Sinä et tällaisia puhua. Et videolähdeskään. Joululahjat meni siihen. Joo. No, julkaistaan joulun jälkeen. Niin. Totta. Joo, mutta täältä on nyt tämmöstä. Sä voit tästä sitten poimia parhaimmat herkut. Mutta tosiaan Ensilumen ladulle ja Lahdessa ollaan. Ja Nikonkaan lähdetään kattoo, että jos tästä tulisi uusi harrastus. Miten se luistaa. Tässä pääsee ihan samanlainen poikittain niitä mutkia. Varmasti. En epäile niitä sekuntiakaan. Pääsee neljä. Tullaan takas, niin on monot kahtia ja sauvat. Siis oikeesti tää ei oo läppä, mut viimeksi kun mä oon hiihtänyt, niin mä heitin, mua rupes ärsyttää. Mulla on semmoset monot, mitkä raapista latua. Semmoset niinku vanhana ja monot, eli siitä on oikeesti 30 vuotta. Niin, oliks ne semmoset... Joo, 3 pistettä joo, ja sitten semmoset niinku käännettiin siihen. Ne oli aivan namut. Ne raapi latua niinku koko. Mä en tiedä minkä merkkiset, että ne on, voitte kommentoida sille, mitkä tekee niin paskoja monoja, mutta mä harmitti se niin paljon. Iskä kiihti jossain siellä 10 kilometriä ja mä olin niin tylsistynyt siihen. Mä otin sukset ja piskasin ne tälleen mettään ja kävelin loppumatka. Ja sen jälkeen en oo muuten sit hiihtänyt. Ja pikkasen syö miestä, kun Anssi tuo niinku tän ajatuksen pari uudestaan vähän kirvelee nää vanhat muistot edelleenkin. Se on tuolta sit oikealle. Mutta ei mitään. Joo, elikkä siis itekin mä oon harrastellut vasta tässä nyt käytännössä pari vuotta. Viime vuosi aktiivisemmin ja Finlandiaskin käytiin kokeille pienempää matkaa ja tänä vuonna lähdetään kans. Ja tosiaan yrittäjänä tässä näin, niin tää urheilu ja itsensä hoitaminen on aina vähän, etenkin kesäaikana retuperällä, kun on hirveä kiire ja muuta, mutta mä oon talvi-ihminen not, eli no. Ja nyt kun on tätä ruvennut harrastaa, niin odottaa talves jotain, niin se on niinkö jees. Ja tosiaan tosi hyvä laji kaikille. Ja niinkö Niko sanoi, kaikilla on se sama niinkö oli mullakin. Ne vanhat kokemukset kouluajoilta, kun ollaan hiihetty niillä vehkeillä, missä oli joko ne 3 pistettä tai sitten oli se semmonen metallilenksu, mikä tuli sen jälkeen sitten sinne.
Joku vetää tuon lison. Joku vetää slideen siellä. Se varmaan tiesi, että se pääsee Finrif-videolle. Sä tiedät, mä en osaa kyllä zoomata oikein. Ei tarvi. Joo. Mut joo, mut kumminkin niin siis tota... Se on usein tän lain ongelma, että ollaan niissä vehkeissä, mutta nyt tosiaan päästään niinku, että tämänpäiväinen kokemus ei jää vehkeistä kiinni. Ja nyt puhuttiin siis hiihtovehkeistä, ei nikovehkeistä. Mutta et tosiaan Lahes on tämmönen kuin custom ski ja pojat siellä räätälöi suksia ja siellä saa kokeilla ja se on alan mesta, kannattaa käydä tutustumassa ihan vaikkei olisi hiihtänyt sitten 30, 50 tai 100 vuoteen, niin siellä voi käydä kokeilemaan. Ja vielä ensilumenlaadusta mä haluan sen verran sanoa, että älkää pelätkö sitä. Mä itsekin kauhistelin, kun mä aloitin, että en mä uskalla mennä sinne, siellä on vaan proota, mutta on siellä oikeasti niitä aloittelijat. Siellä on Nikokin tänään. Ja lapaset. Ja lapaset. Ihan lapaset. Joo, ihan lapaset. Kukaan ei syö ketään siellä. Pidetään hauskaa, katsotaan. Onko siellä joku kiska, mistä voi ostaa sitten semmoset hiihtokahvit ja kaakaot? Ja onko siellä afterski? On. Siis, onko siellä afterski? On. Siis sanotaan, että... Onko mä aloittaa sen käänteen sen järjestyksessä? Sanotaan... Se voi mennä vähän helpommin afterskiin kautta. Vai oliko se niinku eilinen? Joo, sanotaanko että sä otit afterskiin, niinku, että se on niinku afterski siis. Mutta täällähän oikeesti on, sit kun tää homma on niinku täysis hengissä, niin ne ladut on auki, niin täältä pääset messillään pitkin. Täällä on tosi hienot kahvilat ja systeemit niinku ihan for real. Että pystyt tehdä näitä kaikkia, mitä sä mainitsit, mutta tällä hetkellä, tänään, sä et ehkä saa niitä kokemuksia. No, onhan tossa Lahdessa noita afterski-paikkoja. Mut jos me keskityttäis tänään nyt vaan siihen hiihtämiseen sitä. No, katsotaan. Joo. Never say never, vai miten se oli? No joten näinhän ne sanoo. Tää on nyt kaikkien sun tän vuoden pahojen temppu, jos takia, niin kato, voit hyvittää joulupukille nyt tekosias tässä näin. En mä joulupukille mitään velkaa. No niin, mutta tontut kattelee kumminkin tässä näin. Aika pervoja. No niin, nyt me saavutaan tänne pelimestoille ja katsotaan, onko Morrin Mika täällä suksia heiluttelemassa. Mika on kova seppä hiihtää, sen yleensä löytää täältä aina. Ja suoraan vaan vielä. Ajetaanko me niinku pääovelle? Niinku ajetaan ihan pääovelle ja niin röyhkeeseen parkkiin, että keltään ei jää. Ajetaanko silleen, että saa oikein keltaisella luvalla ajaa? Suoraan vaan. Ja tosta, missä on noin kaikki kiellot, että tällä ajat tänne, niin jäi sinne. Heitän takin auto. Aijaa, tuleeko tässä niin kuumata? Tätä voi tulla. Täällä on maisteri. Terve! Sinäkö oot johtaja? Ei oo johtajia paljon. mikä paikka tää tällainen on? Anssi toi mut tänne. Voitko sä vähän avata, että mihin Anssi on tuonut mut? Kustoski Lahti. Tää on joku hiihtopaikka. Suksikauppa. Mulla ei oo suksia, mulla on hiihtolapaset mukana. Lapaset löytyy. Onks nää hyvät tähän? Ne on hyvät. Sitten mulla on mulla on verkkarit ja tämmöset. Tarvii vissiin jotkut niinku monot. Kumpas tyyliä lähdetään kokeilemaan? Siis mitä tyyliä? Hiihtämistä. Otetaan perinteinen. Karvasukseen. No siis, mä en tiedä, jatkosukset. 30 vuotta viimeisestä hiihtokerrasta. Niin. Joo. Mono löytyy monenlaista, vähän tason mukaan. Mikä paikka tää niinku on? Tuossa on latu vieressä. Joo, ja pääsee testaamaan, mikä on ollut niinku myyntivoltti. Että... Joo, myyttekö te täällä niinku näitä suksia ja sitten vuokraattekö te? Yritetään niinku myydä. Eli tänne ei niinku tarvii tulla omia varusteiden kanssa hiihtämään? Ei tarvitse. Tästä saa varusteet vuokralle tai etupäässä myydä. Joo. Aina testin kautta myydä. Niin, että se on sitten asiakas haluaa, sit, kun tulee hyvät, niin sitten todennäköisesti jää sitten matkaan. Joo. mitä mun pitää nyt niinku tietää ihan ensimmäisenä tästä hommasta? Kengän koko. No, tää on 3-8 varmaan niinku lähempänä, mikä mä en tiedä onko nää niinku pieniä vai isoja kokoja, mutta 3-9 taitaa olla nää kengät ehkä, mutta 3-8-3-9 jotain siihen suuntaan. Vähän aktiivisuustasoa tai minkä tasosta budjetti. Tota,
Keskitaso on varmaan hyvä, mikä voisi olla semmoinen, millä sä lähtisit kokeilemaan tätä lajia. Joo, joo, varmaan. Ei jo. Lähdetä ehkä kilo. Ei mennä ihan pro-tasolle nyt, niin kuin, vaikka mä suoraan hyppäsin. Siis semmosia. Mä suoraan hyppäsin tämän driftingin pro-tasolle, mutta mulla oli jonkunmoinen pohjatieto siitä hommasta. Mutta tämä voi lähteä ihan täältä niin kuin basic-in hommasta. Aha. Oho, oho. Oho, mitkäs nää? Onks nää juhlakengät? Joo. Onko nää väärästä niin... Nämä on hienommat kuin mun tanssikengät. Vähän. Ei täällä ole enää niitä reikiä, jotta sitä on tämmönen joku keppi. Puuttuuko tästä se, mistä se laitetaan kiinni? Mahtuuko se jalka? Mä en osaa käyttää näitä. Tuossa, kato. Tässä ei tarvii edes osata sitoa niin näitä. Se on siis sopiva sullekin. Jep, meitsikin osas laittaa. Olis saat pitkä. 160 sulkapäässä. Ota siitä 40 senttiä pois vielä. Tää on muuten aika... Tää mielipide näistä monoista saattoi ehkä just muuten... Nää on hyvät jalassa. Nää on niinku sellaset pehmeet. Eihän mulla ollut tämmösiä kenkiäkään pitkä aika jalassa, mitkä tuntuu näin hyvältä. Mä sanoin sulle, että se on silloin, kun sä oot koulua jo oltu muuttunut pitkästi. No on nää 30 vuodessa mennyt jo jonkun verran eteenpäin. Paljon paina? 60. Mä en tiedä mikä on tämänhetkinen kisapaino, mutta olisiko 62 ehkä. Oho. Miten voi vielä parantaa? Kato. Ai. On hyvät, mä tiedän, on hyvät. Oi että. Lähet sä niille? Mä en osaa valita, kun ne on kummatkin hyvän tunnet. No ne on hienommat, kun mulla on samanlainen. Ne on vaan, ne summallit on jotkut pro-versiot näistä mun. Niko, me ollaan nyt 10 minuuttia pähkäytetty, että kumpi näistä on hienompi. Molemmat on kuulemma hyviä, mutta kumpi on hienompi? No anna mä nyt fiilistä, kun mulla on näin hienoja kenkiäkään pitkä aikaa jalassa. Niin saanko mä nyt vähän fiilistä? Otetaan nämä. Näihin me päädytään. Joo. Nää sopii nyt tähän luukkiin. Siis mitkä sauvat sä löysit sieltä? Löytyi tämmönen starti reissi juniori. Sen verran inhimillisesti pituutta. koripallo on vielä se on tossa kevään laji tulossa, mutta joukkueessa, josta jotain, tiedätkö kun ne jaot kouluissa, niin... Mm. Ja jako kesken. Niin, mutta jättikö ne aina herkut viimeiseksi? Saadaanko me sopii tänne lenkki vai joutuuko lähteä ihan hanskaa? Tää on vasta. Kumpi vasta? Peukalo pitäis mennä tosta. Niin että... Hienosti. Se, oho, se että jos miettii, että onko hankala asiakas, niin... Jos meikäläistä täällä saa palveltua, niin tähän pysyy siinä hyvin. Oliks nää niinku lyhkäset? No sopii. Okei. Okay. Eiku siis... Joo. Sit hanskoja ei vai? Ei. Täytyyhän nyt olla jotain jotain omaakin tässä. Tavaramies. Juu, kyllä. Voidaan käydä pirkillä näissä samoissa hanskoissa. Noniin. Onks mä nyt valmis? Sitten mennään kattoon suksia. Oh, tiedätkö mikä tästä muuten jäi? Tarviks mä taki? Vai vedäks mä niin kovaa, ettei tarvitse taki? Et tarvi. Ai en. Sitten vielä. Minkäslaisia täällä on? No on makeen väriset nää. No kyllä väriset. Onks näissäkin niin jotain eri pituuksia? On. Ne on vapaan suksia kaikki. Tarviiks tässä kypärää tässä lajissa? Voi käyttää jos haluaa. Meillä ei kypärä tonne autoon. Pitäisikö se hakea kanssa? Se olisi ehkä sun. Se on ollut ihan sopivu. Parempi hakea niitä. Mä en tiedä miten se hengitys sitten siinä, mutta... No, me ei saata sitä pipoa muuten. Pipomainos. Jätetään tää. Tää on päässyt ruotsalaisen tämän kypärätestin läpi. Ei no niin, no niin. Haluat Pertsan sukset nyt? Joo. Mitkä? Perinteiset. En mä Pertsalta mä en vie suksia, että aina nää omat sukset mulle. No, otetaan siitä.
Nää on Salamonin sukset. Tässä on Salamonin sukset. Joo. Okei. Pääset laatumerkkiin heti käsiksi. Joo. Et vois syyttää sit, kun mulla on samanlaiset. Niin, näissä on tota niin... Näissä on karvat tässä pohjassa. Tuolta vähän niinku... Karvat pohjassa. Okei. Mut pääseks ne eteenpäin, kun tässä on tätä... Pääsee. Okei. Voit kokeilla, miten ne laittaa vastaan. Toiseen suuntaan ja toiseen vähän. Niin, niin. Aa, joo joo. Ei silloin ollut muuten tällaiset. Nämä on paljon kapeammatkin kuin ne. Mitä oli silloin 30 vuotta sitten? Mikä, oli se peltoset? On, esimerkiksi peltosta. Mites tää niinku toimii? Vähän alemmas taakkemmasta. Tota vähän niinku noin. Ei noin paljon. Sitten. Aha, no niin. Joo, ennen kyllä paljon on paino. Niistä peltoset paino vähän enemmän. Koulutukset. No niin. Annas nyt tota ammattilaisena sille sitten viimeiset vinkit tähän ennen ladulle lähtöä. Että. No. Mä ottaa tasku ainakin kiinni, mulla on lompakko siellä. Että. Niin ja kännykät ja kaikki on pitkin pois. Tota noin niin. No Anssi voi sitten kohta, tota, pitää ottaa tuonne Instagramiin kanssa tota, kuva sitten vielä. Niin. Joo. Joo. Eli tuolla on noin kaksi uraa, niin sinne nyt te tähdätään ekana. Kierrän okay. Vaikka tuon no niin. Narun kautta tuolta tai sieltä kautta. Niin. Mistäs mennään? Tuolta pääsee vasta. Tänne päin hiihtelee, niin vetitään alamäkeä. Se on hyvä idea. Annetaan vähän latua ammatilaisille sieltä. Lähdetään suoraan imuun, kato. Mä formulassakin ne menee imuun, niin otetaan tosta olkataaka tästä tulee. No niin. Sitten imu. Mitäs tää niinku menee? Eteen hyvin menee. No sehän menee ihan hyvin. Onks nää, miten kun tulee tämmönen innostus, että joku saa tämmösen hyvän idean ja ei oo suksia, niin minkälaisia kellonaikaa täältä niinku on tää palvelu teillä? Nytkin me ollaan täällä vielä auki, kello on 7:30 lauantai-iltana ja vähän fiilis pohjalla. Mennyt vähän pitkäksi, mutta niin kauan ollaan kun asiakkaita riittää. Joo. Joo. Onks teillä joku nettisivu, mistä tota, löytää niinku lisätietoa näistä vaikka aukioajosta tai niinku ylipäätänsä tästä? Varmaan Custom Skiin tuolta Facebookista löytyisi ehkä parhaiten. Ei mitään, me lähdetään nyt kokeilemaan tuota latua, että miltä se nyt sitten maistuu niin sanotusti. Sä meet niin lujaa, että mä pysy sun perä. Vastapalloa. Joo. Ja voit mennä toista kanssa. Oot tuolla latu kanssa. Oh. Tota, miten tämmöstä pysäytetään? Mä en tiedä sitä. Jarrutat vaan tälle auraat niinku näin. Tuossa urossa voi aurata. Jos sä menet tossa urassa, niin, niin otat toisen suksen ulos sieltä ja auraat. Samalla lailla. Okei. No tota... Vedät tonne kopille päin kuule vielä, niin otetaan mulle kans sauvat siitä. Lähdetään heittää kiekka siitä sitten. Mennään kattoo, missä se herra viipeltää. Hyvin tulee, anna tulla vaan. Jaksaa. Hienosti mene. Oho. Aha. Kuulta parkki. Paljonko me hiihdettiin? 36. Mikä 36? 3,6 kilometriä. Mikä nopeus? Yksi kierros. Reilu 11. Onko se hyvä vai huono? Kyllä se mun mielestä on aika... Perinteisen. Aika kova. Tulee 30 vuoden jälkeen. Joo, siis en tiedä, nämä meni vähän niinku itsestään, mutta ilmeisesti ammattilaiset valitsi tämän niinku painon ja nämä pituushommat tähän laittu oikein. Niin. Rupes niin. Sukseluista. No, oliko ihan kiva. Tuliko susta alan tota, harrastelija? En mä tiedä, siis keuhkoissa pitäisi olla vähän enempi. Onko siellä jotain vinkkejä sinne, että missä saata keuhko-ongelma tätä niin kuntoon, mutta tätä happia kun riittäisi, niin mä tota jaksaisi vielä
Muuten menis kyllä vielä varmaan 3 tästä kesätu. Mutta tätä. Hyvät vehket, mä ehkä saa tosta. Mä käyn se partakin kuin miedolla konsana, mutta olis kyllä. On se kyllä tota noin niin. Mä muista milloin mun sykkeet olis noussut viimeksi, mutta tätä. Saanko jonkunmaista kilpaurheilutaustaa löytyy, niin ei voi yhtään antaa periksi, että heti pitää vetää täysin. Vaikka ei olisi. Se oli aika hauska. Tota, mitä sä valitsit ton niinku, että ne meni vähän niinku itsestään noin? Jos mä osin, ei saa sanoa merkki tai kaupan nimeä, mutta jos mä normikaupasta hakisin, niin ei se varmaan ihan tota noin kevyesti menisi. Mitä sun pitää ottaa huomioon, että meikäläinenkin pääsee liikkeelle? Me otettiin vähän noita painoja siinä suksen jäykkyys. Joo. Vähän sun hiihtotaustaa ajatellen. Pituuspaino. Joo. Kustonski. Mikä se on tehty niin yksilöllisesti se karvan asennus siihen, että se on sen takia hyvä. Laitetaan just siihen kohtaan, missä voidepesä on. Niin. Mikäs tota tää? Anssi puhui jotain, että tässä on joku uudemman mallinen. Pystytään niin säätämään sidettä jo lähes ajaessa. Joo. Mutta ehkä sun ainakin vielä kannattaa pysäyttää siteen siirron ajaksi. Joo. Mutta kengät jalassa, monot jalassa, sukset jalassa voi testata. Ja sit siinä oli joku pikalukko, tota, että miten se siitä vaan aukeaa. Joo. Kiinni. Joo. Minkäs eli pitoa tulee edestä. Joo. Kääntää kiinni päin, saadaan pitoa kun mennään karvalle ja joo, taaksepäin luistuu. Kyllä. Mennään karvat pois. Vähän kelin mukaan. Minkälainen keli nyt oli? Niin nyt on niinku just semmoinen aika nolla asennon keli. Joo. Sit kun tulee haastavaksi jäiseksi latu, jääliippa, niin silloin vedetään sidettä eteenpäin ja vesikeli kautta kova pakkanen, kun on pitävä keli muutenkin, niin sitten sidettä taakse. Joo. Mites tota, kun mä nyt on tosiaan 30 vuoden jälkeen, niin tietty piti vetää hätä täysin, niin kun tota, tuntuu, että ensimmäinen on se, että lihaksissa saattaisi löytyä virtaa, mutta niinku keuhkoihin, että mulla on niinku toi hapenotto on niinku vähän, että onko siihen minkälaisia niinku neuvoja sitten. Kyllä siihenkin löytyy lääkkeet sitten tosta Custom Sportsin puolelta. Saadaan tota valmennusta ja joo, hiihtokoulu. Elikkä opetetaan niinku eri tota tyylejä, että miten hengitetään. Varmaan joo, hengityskin on tosi tärkeä, joo, miten tekee sen. Joo. Että ja just se, että millä sykkeellä treenataan. Niin, että ei välttämättä heti. Ei ihan joka kerta täysillä koko niin, aikaa. Väliin tos vähän rauhallisempaa lenkkiä. Niin, olisiko tossa pitänyt eka ottaa vähän niin kuin vaikka puolet nopeudesta pois ja sitten seuraava ehkä kierros. Pikkasen. Niin kuin, seuraava kierros sitten tota. Kyllä se huomaa, että onko paikat kipeä nämä keuhkot. Joo, mä tätä huomasin tossa puolesvälismatkaa, että mulla on tässä jalan etuosassa myös joku liha, en tiedä sen nimeä, mutta täältä löytyy. Ja sitten no, huomioon varmaan löytyy lisää lihaksia. Nivuset voi olla, että on kipeänä täältä. Joo. Se on yleensä perinteessä, kun sä ponnistat. Joo. Tai niin tulee vähän venytystä tuohon. Tosi hyvin piti tämä näin, mutta tota kyllä mä tota niin kuin näkyy, niin veri lähti kihertämään ja mä suosittelen tätä kyllä käyntiä täällä, että ja kattokaahan netistä lisää custom skiitä ja tää oli tota tällainen hiihtovideo nyt tällä kertaa. Katsotaan mitä keksitään seuraavan kerran. Mä laitan linkin tähän alas, että mistä näitä löytyy ja kiitos kun jaksoit katsoa meikäläisen hikoilua tota tähän asti ja Anssi lähti nyt yhdelle kierrokselle vähän kurkoilemaan, että se on kova hiihto oikeasti käytössä. En mä tiedä, saattais ehkä oikeasti vetääkin tosta yhden kierroksen vielä, mutta mä en lähde nyt enää. Ehkä seuraavalla kerralla sitten. Kato, tässä on muuten pituustaulukko. Ei mitään. Kiitoksia, kun katsoit videon ja moi moi. Haluatko sanoa heippa? Morjes. Sen verran täytyy vielä sanoa, että siis täällä on tässä ja tämmönen koulutushomma, mikä niinku oikeasti kertoo, miten pitää hiihtää. Siis ei tossa suoralla mitään, että meikäläinen saa jollain tavalla niinku hantsin siitä, että mitä pitää tehdä. Mut sit kun tuli se mäki,
Ja se mäki oli niinku jyrkkä ja se vauhti vaan kasvoi vaan silleen, niinku, että ei siinä mitään muuta kuin sinä ränniin vaan ja toivoo, että tassu pitää. Ja sitten vaan meni silleen, että no kai tää tässä näin, mutta et kai siihen sitten vähän aina jotain vinkkejä, että miten sinne ränniin kuuluu laskea. Mutta se oli niin kuin, että ei tullut pyllähdystä siihen, mutta kai se opetetaan myös kaatuminen. Opetetaan ensimmäisenä. No joo, mutta ei onneksi kaatunut, mutta se oli vähän semmoinen. Vähän nousi syke vielä ekstra lisää, että jos oli 200 syke ennen, niin oli ehkä 20, kun oli siellä puolesvälissä monttuun. Mutta hei, hauskaa oli. Kannattaa tulla testailla. Ja tosiaan ihan siviilivaatteessa pääsee tähän, niin täältä kyllä löytyy sit ihan kaikki, mitä tarvii. Ja on litipeukku vielä tähän loppuun. Niin. Yes.